Pukunarin ideana on yhdessä muiden kanssa kehittää uusia tapoja lisätä ihmisten hyvinvointia. Ja tämä huudikoutsitoiminta, jota me tehdään yhdessä Irti huumeista ry:n kanssa, niin tässä meidän ajatuksena on lisätä viihtyisyyttä asemaseuduilla. Käytännössä meidän koulutetut vertaisohjaajat eli huudikoutsit, joilla on itsellä kokemusta päihteiden käytöstä irtautumisesta, liikkuu tuolla asemilla, kohtaa ihmisiä ja erityisesti toimii päihteiden käyttäjän tukena siellä esimerkiksi tarjoamalla eväitä ja juttuseuraa. Tämä huudikoutsitoiminta on auttanut mua mun toipumisessa ja on saanut rutiineja mun arkeen ja paljon vertaistukea muilta koutseilta. Sen lisäksi tuo myös mulle ja muille koutseille hyvää mieltä, kun saadaan olla avuksi muille. Tuu moikkaa meitä huudikoutseja, kun näet meidät asemilla.